Morjesta porukka, miten meidän moni mieltä näyttää, tervetuloa House Flipperin pariin. Flipataan vähän kämppää, mennään tonne Home and Car -mestaan. Mäpäs kerron hieman viime jaksosta, minkä mä uppasin, sekä sitten siitä, että mitä täällä on tapahtunut tällä kyseisellä talolla. Eli tämä on se talo, mikä me jätettiin täysin remppavaiheeseen silloin taannoin. Nythän täällä on tämän näköistä. Mutta syystä, että minä kuvittelin, että tähän tulee olohuone ja tänne tulee keittiö tai kotoistepäin. Sekä sitten, että tässä on vessa, koska vessaa ei pystynyt siirtämään. Ja tänne jäi sitten yksi tämmöinen pieni makuuhuone ja tähän tehtiin työhuone. Ja autotalliin pääsee tuota makkarista suoraan vaikka vetämään pakoputkesta sitten häkäkaasut ja kuolla sinne suoraan makuuhuoneesta päin, jos aamu herätys ottaa kupoliin. Mutta nyt sitten tämä ei jääkään tähän. Mä nauhoitin tästä jaksoa, kun mä tein tämän kämpän tämmöiseksi, mutta nyt mä räjäytän tämän täysin uudestaan, koska nyt tässä pystyy siirtämään nämä kaikki systeemit, voidaan rakentaa tänne oikeasti saunaa ja ynnä muuta mukavaa. Nämä kaikki voidaan nyt hävittää täältä, me ei tarvita tämmöisiä. Koska tää oli niinku se asia, mitä mä vihasin tässä pelissä yli kaiken, että ikinä tätä saunaa ja suihkua ja näitä ei pystynyt siirtämään mihinkään, niin nyt muuten pystyy. Ja siitä syystä otamme tätä demolition tuulin käteen ja lähdetään paukuttelemaan seiniä. Uusia seiniä matalaksi ja pesuhuone saa ottaa ja lähteä hatkaan. Kumoon. Niin saadaan tehtyä tästä sitten. Koska mä vain tein tähän niinku toimiston. Mä ajattelin, että tää talo tarvitsee ihan selvästi toimiston, koska ei tän oikein mitään muutakaan saanut tehtyä. Mutta nythän kun me saadaan toi sauna tosta ja suihkut ja pesuhuone, peseytymistilat ei täällä ennemmin ollut saunoja, niin saadaan siirrettyä. Niin nyt saadaan sitten tehtyä jo aika hieno kämppä. Toivottavasti. Mistäs toi tonne meni? Sitten myydään ovet. Mennään nyt vähän huonolla katteella myyntiin, mutta ei se haittaa. Sitten myydään nämä aivan hirvittävät valot. Mä en tiedä, mitä nämä oikein on, mutta nämä on aivan kauheat. Josko. Ahatte, ne on jäänyt valokytkimiä kaikkia. Myydään nyt toikin valo tuolta ja toi valo tuolta. Niin nyt sitten voitais tehdä semmonen... Oikein kun rupeaa miettimään, niin. En mä tiedä, olisiko se paha, jos siellä peseytymistilassa olisi oikeasti se ikkuna. Ei se varmastikaan olisi muuten edes paha. Se ei muuten varmastikaan olisi edes paha, vaikka siinä olisi ikkuna. Me voidaan tuohon nyt sitten tehdä vähän seinää. Näin mä tämän homman nyt vähän ajattelin, että jos tähän tekee seinän näin ja näin, tekee tälle puolelle suihkun ja tälle puolelle saunan. Ja sitten tuo oven siirtää tosta johonkin hevon kuuseen, siirtää sen vaikka tälle puolelle ja tekee siihen vaikka jotain. Niin mä purasen seinän, minkä mä äsken purin. Ei kun rakennan sen seinän uudestaan, minkä mä äsken justiin purkasin. Sitten katsotaanpas vähän niitä, minkämoisia siellä on nyt siellä kaupassa ne niin sanotut saunajutut. Mihinäs se olkaa? Onko se täällä bathroom-meiningissä vai no? Se ei ole täällä, vaan home appliance. Olisiko se täällä? Ei ole täällä. Installations? Ei. Mistäs mä täältä löydän nyt sitten? Other. Voisiko se olla täällä? No täällä. Sauna bench. Sauna heater. Onko toi niinku saunan kiuas? Onko se niinku ainut mahdollinen, minkä tänne voi saada tänne saunaan? Onko se ainut saunan kiuas? Sauna heater. Se kyllä yhtäkkiä niinku tuntuu sitä, että se voisi olla saunan kiuas.
Corner Sauna Bench. No niin, nostetaan tästä sauna heater. Ja sillätkästään tuohon. Ai että, tästä tulee kyllä hieno. Sitten ostetaan Sauna Corner Bench Light. Joo, se saa olla toi laitti. Nimittäin laitti on aina hieno. Sitten vaan käännetään se ympäri. Ostetaan toinen. Juurikin. No mene sinne. Ei meinaa millään saada ton nurkkaasta. No nyt se istuu siihen. Sitten ostetaan ihan normaalia benchia. Teikö mä nyt jonkun moan tää saunan kanssa? Mä tein tästä saunasta ihan kuulkaa nyt liian iso. Elikkä ei mitään muuta kuin demolition tuuli vaan käteen ja puretaan vähän seinää. Sitähän nyt ei olekaan vielä tehty. Tää hajoo helposti. Ei oo vissiin vielä oikein ottanut toi muurauslaasti vielä kiinni. Jaloille vähän huonosti tilaa, mutta se on nyt näillä me joudutaan nyt menemään. Ei voi mitään. Toi on kyllä järkyttävän kokoinen toi kiuas. Sinne ei nyt oikein pääse muuta kuin tästä näin istumaan tähän lauteelle tällä lailla. Voi vittu. Se pitäisi saada vielä vedettyä tänne päin vaikka kuinka paljon, että siitä tulisi semmonen. Ei vittu, mä joudun oikeesti purkaan tänkin seinän. Ei sinne mitään haittaa. Nämä seinät tuli nyt tehtyä ihan turhan takia. Koska mulla on tähän semmonen ihan selvä suunnitelma, miten mä haluan tämän toteuttaa. Ja sen takia tästä tulee nyt vähän tämmöstä purkamista. Ja mä en voi todellakaan kuvitella, että minkä kokoinen toi sauna sitten todellisuudessa on. Ai saunapukettia ei pysty laittaa lauteelle ollenkaan, se pitää laittaa tuonne. Eipä se. Ei, katokaa Galactic Sauna Heater. Ei, täällähän oli näitä saunahiittereitä ihan helvetisti. Ehkä toi on kaikista paras. Siis toi saa ottaa lähteä, toi on niin kauhea. Tämä on mun mielestä nyt, mikä sopii tähän, jo kaikista parhaiten. Ota se käsi sieltä käyttöön. Katokaas nyt. No nyt ruvetaan puhumaan asiaa. Ja tiedättekö, nyt saa taas purkaa seinää. Ei kun, laita se nyt vaan sinne. Siihen, minkä sun suunniteltu. Tuohon noin. Noni, nyt. Nyt tosta saunastakin tuli tämmönen asiallisen kokonen. Nyt tehdään siihen. Tai enemmän asiallisen kokonen. Nyt tehdään äkkiä tästä seinä umpeen. Niinku todella nopeesti. Nö ni. Ja sitten tuosta. Tää oli kyllä vähän tympeä nyt. New building skill available. No niin, mitäs tätä saadaan? Joo, otetaan toi. Can build 5 walls at once. Saunan paneelia olemassa. Package of panels tuossa. Kokeillaan laittaa näitä. Ei. Nää on liimattavat laatta seinät. Ei kyllä minun mielestäni. Mielestäni mikään kauhean kauniit, mutta onpa nyt sitten tämmösekin laitettuna. On oikein vimpan päälle nyt sauna tehty. Sauna 794. 794 sauna. On tämmönen pieni sauna meillä tässä. 794. Köyhien ulinaan. Ei oo naapurilla tämmöstä. Nyt vielä nostaa kahenko paneelin takia sitten taas yhden paketin lisää. Ilmeisesti. Ei se mitään haittaa. No niin hieno värisiä, että ostetaan tästä paneelipaketti lisää. No niin, onhan se nyt sitten. Sitten saa myydä ton.
Sitten tota niin, katsotaanpas tänne lamput. Olisiko täällä mitään semmoista, semmoista siistiä? Saisiko tänne mistään ceiling lamps? Semmoiset oikein niinku, ei nää on jotakin, halogen lämpit. Joo, niitä tänne lyödään nyt sitten. Nyt mä uskon, että 4 kappaletta varmastikin piisaa yhteen hikiseen saunaan. Noin. Ja mä ensin pitäisikö se olla tuolla. Eiköhän se ole tossa. Aika hyvin. Mistä tänne saa valot? Sinne ei ole valoja mistä. Sitten seuraavaksi sieltä saa ovi. Mistä tätä löytyy ovet? Doors. Glass sauna door. No edes on niinku oikeanlainen ovi tässä pelissä. Että on ihan oikea saunan ovi. Jumalauta. Kyllä on kuulkaa hieno nyt. Sitten rakennetaan toi yläosa. No vittu, mähän nyt joo. Menin sitten ja myin sen paneelipaketin. Muistamatta tätä, että ja täällä on tämmönen tilanne, että tää muuten jää paneeloon, mutta tää yläosa. Saiskaan sinne vaan. No hyvät nää saranat, kun nää saranat liikkuu joka puolelle. No, laitetaan nyt sinne sitten, missä se on. Wall panels ja tuolta törkeimmät paneelit koskaan. Ja niistä 4 lätkästään tonne. Kyllä kuulkaa, mä vähän veikkaan, tästä tuvasta varmastikin saadaan ihan sopivat massit. Kunhan tämä nyt saadaan tästä vaan valmiiksi. Katokaas nyt. Mitä? Kyllähän täällä nyt pippeliänsä lämmittää aivan täpöllä. Huhuu! Sitten seuraavaksi pitää lähteä putkihommiin, eli installations. AC Solar Plumbing System Bathtub. Pannaan tänne, kuulkaas, semmonen juttu, että panemme tälle seinälle tähän. Mä otan muuten ton. Mene pois siitä kauppaan. Kauppa pois. Ja myydään nämä pois. Ja pannaan tilalle. Tämä. Sen pitäisi se vain kääntää tuolle seinälle sillä hienosti. Toivottavasti se ei nyt mennyt mihinkään vinokohtaan. Ei kai. Unscrew. Nyt voidaan laittaa tähän sitten kylpyamme. Sitten katsotaan kylpyammeen jälkeen, onko täällä tilaa sitten laittaa. Mistä se bathroom löytyy? Täältä. Mountable. Ei, pannaan ihan toi, vaan toi on kaikista hienoin, kaikista sopivin tähän. Näin. Sieltä screwit. Se on siinä. Sitten voidaan vielä tähän miettiä jotain muuta kivaa. Mies nyt sinä sitä pois. Elikkä me voidaan laittaa tähän nyt sitten. Laitetaan tähän semmonen, kun mä en vessaa laita tänne ollenkaan, vaan pistän tähän. Pannaan tähän tämmönen, tälle seinälle. Kyllä. Ja otetaanpa siitä nämä vehkeet pois. Ja sitten me voidaan laittaa vielä tuon towel-radiaattori tuohon seinälle. Noin. Ja ostetaan siihen nyt sitten. Siihen sitten tavaraa. Elikkä
Eiks toi ole aivan hyvä? Tää. Kyllä, se on siinä. Sopii niinku isä äiteihin. Sitten ostetaan vielä radiator. Tuo. E-assemble. No niin, nyt kuulkaa. Toi seinä on vähän väärässä kohtaa. Voi vittu! Ei, ei, 1, 2, 3, 4, 5. Voi vittu, ja tämä vihaan tätä. Nyt tää on niinku, tää on ollut nyt semmonen työmaa, että nyt on niinku meikäläiset ruvennut oikeesti pinna palamaan tän kanssa, kun mikään ei taho toimia niinku oikeestikaan kunnolla. Hei! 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 Mit? Piu! Grit! Grit! Hop! Piu! Boom. Diddle-diddle-dip. No niin, nyt. Nyt kuulkaa. Sitten tänne voidaan kans muuten laittaa ne ceiling lampsit. Mä pistän tännekin samat halogeenit kattoon. Ne ehkä sitten sointuu paremmin, kun niitä on myöskin sitten täällä. Täällä huoneessa samat halogeenit, niin eikö sitä tule silloin hyvä? Näin. Wuhuu! Kyllä, kyllä. Sitten lätkästään siihen ovi. Lätkästään ovi siihen, mistä me löydetään doorset tuolta. Ja ihan valkoinen ovi on niinku kaikista hienoin. Mä nauran, se ei sovi tähän väliin. Tai en oikeastaan, kyllä olisin naurannut enää. Olisi itku tullut. Ajaa, säkö pääsit kulkemaan sitä ovesta? Mahtuhan se sitä ovesta. Niin, osta tonne pitää rakentaa. Nyt pitää muistaa rakentaa toi päällystäkin taas. Rakenna. Rakenna. Mihinkä asti sä oot sitä nyt rakentamassa? Ja siihen viimeinen. Noin. Katokaapas. Sitten voidaan vielä laittaa tänne... mistä se löytyykään? Installations. Tuosta Modern Light Witch. Ja tuohon kohtaan. Niin nyt saadaan valot tänne päälle. Ja sekä sitten tänne vessaan. Oi, katokaas nyt. Meillä on oikeastaan aivan hieno paikka nyt. On kuulkaa suihkut ja saunat ja kaikki. Tupa on täysin vielä vaiheessa, mutta suihku ja sauna on. Pakko kysyä, minkämoinen lattia mulla täällä on. Ehkä tälle lattialle nyt tehdään vähän jotain. Floor tiles. Pannaan tota niin light yellow. Ei. Tota niin, olisiko täällä semmoista niinku... Toi on kyllä toisaalta ihan kiva. Kivan värinen. Oi, siitähän tuli oikeasti tosi kivan värinen. Näin. Ja näin. No niin. Nyt meillä on lattia joka paikassa. Sitten vielä katsotaan. Wall panels. Ei, kun wall tiles. Mistäs ne löytyy? Tuosta alempaa. Sittenhän siihen voi joku semmoiset aika basicit. Basicit laatat laittaa. Mä en haluaisi olla mustilla reunoilla, vaan eiköhän noi oo ihan hyvät. Niin. Laitetaan siihen laatat seinille. Tämmönen ihan basic valkoinen. Hitto, kun tää saisi vielä tiilikuviointiin, niin silloinhan tää olisi aivan ehdoton. Silloin tää olisi kyllä niin bueno kuin olla ja voi. Toi lavuaari ei nyt oikein mun mielestä ole kiinni, kun se palaa tossa kartas punaisella, mutta sekin voidaan fiksailla jossain, joskus. Tää oli muuten kova homma laatouttaa tää yläosa. Tää on niinku laatouttaa yhden kokonaisen seinän lisää.
Näin. Sitten enää olisi parit seinät. Vielä viimeiset laatat. Ei olisi enää montaa, herra Jumala. Mä oon niin onnellinen, kun tää loppuu. Tämä on niin aina se kaikista tympein homma. Noita seiniäkin maalaa niin mieluusti ja tekee vaikka mitä, mutta tämä laattojen laittaminen seiniin ja näiden niin NS-panelointi, niin tämä on jotenkin niin ihan järkyttävää. Tämä on niin hidasta. Viimeinen. Nyt. Nyt voi lähteä kaljalle. Nyt on päivän homma tehty. Sauna on tehty ja pesuhuone on tehty. Kaikki on niin kuin, nyt on kaikki niin kuin sillä lailla, tiettäkö, niin kuin ready. Paitsi tämä. Lätkästään tämä tästä yhtäkkiä kiinni. Niin on sitten kivempi. Kivempi meidän kaikkien olla, kun tiedetään, että ei tule vesivahinkoa. No, pistä nyt saatana se osa siihen, mikä... Miu! Tadaa! Sitten vaan ove kiinni ja... Näin. Ihanata. Siinähän se on. Ja täällä on tullut täys pimeys. Tenho kiittää. Kiitos jälleen kerran, että mukana tsiikaamassa House Flipperia. Nyt saitte vähän selitystä siitä, että mitä tässä on tapahtunut ja missä mennään. Mutta I'm out and my.